Maailman menoa on katseltava vähän laajemmasta näkökulmasta. Ystävät, hyvät musiikkiyhdistyksen jäsenet, te, ennen kuin lausun julki aatoksistani kaikkein uskaliaimman, etten sanoisi uskomattomimman, haluan, että kuuntelette tämän. Suunnilleen samoihin aikoihin, kun Vaasassa alettiin vakavasti suunnitella Verdin Nebukadnessarin kantaesitystä, valmistui kauppakoulusta liike-elämän palvelukseen vaalea neitonen Elsemai Pontoppida. Tämä sievä vaalea neitonen, jolle elämä oli avoinna edessä, oli päättänyt. Kuule, onnea. Onnea, Elsemai. Kiitos! Luis, kerro heti, jos saat vihjaa jostain hyvästä työpaikasta. Se olisi very important mulle. Totta kai. Ihminen päättää. Saamistaan valmiuksista huolimatta Elsimäi ei heti löytänyt mieleistään tointa. Ja niin. Sen vuoksi hän päätti tavallista tarkkaavaisemmin ottaa vaarin yhteiskunnan heittämistä haasteen. Popkat, kuljettaja, parturi tai kampa, myyjä, orava metsästäjä, etsii sihteeri ja putkiasentaja. Mitä? Oravan metsästäjä etsii sihteeriä. Lähvee Hunter Kuusamo PT. Fani ilmoitus. Eksentrinen suorasta. Metsästäjä sihteeri. Tummien metsien ja vankkojen petäjien keskelle. Villiä luontoa. Alkukantaista voimaa. Kuolemaa. Kato. Niin mitä? Tätä. Ora. No. Orava metsästäjä etsii sihteeriä. No niin. Ja niin romanttinen nimikin, V. Hunter. William Hunter. Luise, luuletko, että tämä ilmoitus on vain jonkun tuntemattoman leikin laskua? Niin, tai jotain melkein perversiä pilaa, kuule. Siitä me otetaan selvä. Hai kynä ja paperia. Joo. Luise! Orava metsästäjä! Orava metsästäjä! Oho. Oravan metsästäjä! Se vastasi. Ei kai. Lue itse. Se lupaa vapaan ylläpidon ja kuukausipalkan. Se on saanut veromätkäytystä niistä oravista 1 000 markkaa ja haluaa seuraavan veroilmoituksen liitteeksi tarkan kirjanpidon tuloista ja menoistaan. Se vastasi. No, mitä mä teen? Mene ihmeessä. Voi hyvin! Ja kirjoita! Matkalla oli Pontoppidanin tytöllä aikaa miettiä ottamansa askelta. Täytyy sanoa, että häntä hieman pelotti.
tai pikemminkin raivostutti omaa häilyväisyytensä. Pääteaseman lähestyessä hän pohti yhä kiivaammin. Mitä hän oikeastaan tiesi määräpaikastaan? Vilho Hunter. Kuka hän oli? Minkä ikäinen? Minkä näköinen? Eikä Elsimai voinut sille mitään, että hän näki tulevan työnantajansa hieman romanttisessa valossa. Matka oravan metsästäjän majalle oli hankala. Ensin linja-autolla Kirkonkylältä. Sitten taksilla kurjaa metsätietä. Ja viimein oli turvauduttava rajavartioston hyvän tahtoiseen apuun. Rajajääkäri Puustinen! Herra Henrikki! Neiti Pontoppidan on... Niin. Neiti Pontoppidan on Hunterin sihteeri. Palaatte välittömästi opastettuani hänet Hunterin mökille. Toimikaa! Selvä on, herra sihteeri. Herra Henrikki! Hunterin mökille oli puolen penikulman metsä taival vastasi rajajääkäri Puustinen Elsemain tiedustelu. Tuossa se on Hunterin mökki. No niin. Näkemiin, neiti Pom. Näkemiin. Täältä sitä tullaan. Tervetuloa. Pontoppidan. Hunter. Ei ollut Vilho Hunterilla vihreää metsästäjän hattua ja sulkaa. Ei hymykuoppia, puhumattakaan eloisesta setteristä. Saksalaisperuja, tämä mökki. Se takuumies rakensi minulle talon sillä väliin, kun minä rämmin Kiestingin, Rukajärven ja Sirkkakemin suunnilla. Aika söpö nimi se Sirkkakemi. Pommeja satoi niin, ettei sekaan mahtu. Nuorinta ikäluokkaa oli. Konepistoli antoivat koura, vaikkei tupakki vielä leuassa pysynyt. Oikein hyvä, hyvä tämä. Palvattu hirvenliha. Ai! Mm, just. Oletteko itse ampunut? En minä. Muutamalta isäntä mieheltä osteli, eihän sitä... Meikäläinen niin vaan. Niin. Lupahan siihen tosiaan vaaditaan. Ilman muuta. Niin, kyllä. Hyvä on. Lähde vesi. Aterian jälkeen Elsimai tutustui Hunterin asuntopalstaan. Täytyy sanoa, että asuinympäristö. Etenkin liankaatopaikka ja ränsistynyt vaja masensivat hänen mieltään. Näköala sitä vastoin, se ei kaivannut korusanoja. Tässä olisivat sitten sihteerin majoitustilat.
Huomenna sitten alkavat työt. Niin. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Illalla oli Elsimai kirjoittanut ystävättärelleen kirjeen, jossa hän kuvaili luontoa mahtavaksi, työpaikkaansa ulkonaisesti vaatimattomaksi ja työnantajaansa jollakin lailla metkaksi. Hän mainitsi myös hieman jännittävänsä edessä olevaa ensimmäistä työpäivää. Otetaan oravat erikseen ja näädät erikseen. Tämä on näätä. Karvan laatu arvioidaan ja luotien reijät. Sillä tavalla nämä luokitellaan. Joo. Minä kirjoitan tänne tilikirjan vasemmalle puolelle yksi kappaletta näätä. Just 200 markkaa. Mm-hmm. Ja 5 kappaletta oravia, prima 15 markkaa. Just. Ja 9 kappaletta oravia selästä läpi. 5 markkaa. Ai niin. Ja menopuolelle vastaavasti näätä. Onko se niin, että antaa ja perii? No. 3 haulikon kutia. 2 markkaa kappale. Miksi? Miksi 3? 2 meni ohi, kun se näätä puitti kuusikossa. Ahaa! 3 haulikon kutia, 2 markkaa kappale, puitti kuusikossa. Just. Pudonnut työrukkanen, 6 markkaa 50 penniä pari. Työrukkanen. Revennyt kumisaapas. Louhikossa kompuroi. Paikka maksaa 5 markkaa 35 penniä. Ja paikkaukseen käytetyn työn arvo. Sekä kipu ja särky. Minä lasken keskimääräisen tuntiansion ja menetyksen ja panen sen tähän mukaan. Just! Nyt näkevät mätkäyttäjät. Saatana! Sitrus. Niin alkoivat arkipäivät kulua. Työ oli helppoa, joten aikaa jäi paljon muuhunkin. Kirjeessään Luiselle hän valitti lukemisen puutetta ja pyysi lähettämään jotain kunnon luettavaa. Karvi. No? Ei. Hyvä, hyvä, hyvä! Hei! Hei, nämähän voi merkitä verovähennyksiin ammattitaidon säilyttämiskustannuksina. Just! Vilho Hunter osoittautui leikilliseksi ja ystävälliseksi mieheksi. Elsimai ei tosi mitenkään hurmaantunut, mutta enin epäily karisi pikkuhiljaa pois. Anteeksi. Ei, sikäli kun tarkoitus oli... Tarkoitus oli auttaa. Veden kanta, kun ei kuulu siikkerin keittoon. Eikä veden kaato työnantajana. Vilho Hunter oli tosiaan erinomaisen huomaavainen ja Elsimai viihtyi sentään melkoisesti. Elämä näytti hymyilevän, mutta sitten. Muutama viikon kuluttua kohtalo puuttui tapausten kulkuun. Pitää ne lähteä Kemijärvelle. Varastaja käydetämme. Kahvi onkin melkein loppu. Juu. Olisi samalla tutustuttava siihen amerikkalaiseen haulikkoon, jossa on lasikutupiiput. Just. Niin.
Else Mai, viaton lapsi, ei voinut aavistaa. No toitteko kahvia? Joo. No, miltä se haulikko vaikuttaa? Mikä? No se haulikko. Ai, se torpedok. Eihän niistä, sellaisista hanttapudivehkeistä. Ei ne sellaiset automaattivehkeet kestä. Vähän lunta ja jäätä pyssyn piipussa. Saa jumalauta. Pauhat silmilleen. No, nyt neiti ponta pikkasen. Ei. Minä en käytä. Vilho Hunter alkoi juopotella. Onpa sihteerillä kaunis tukka. Minäpäs juon nyt maljan Hunterin pojan sihteerille. Savolaispoika sanoi tytölle tanssinoon. Neiti se on niin haaskan näköinen. Mutta korville ei sai, vaikka hyvää tarkoita. Kuka saattaisi arvata, varsinkaan Elsemain kaltainen viaton lapsi, että selvänä niin jämerä Hunter muuttuu pikkuhiljaa. Mutta minä luotan tytön terveeseen vaistoon. Sinä miellyttä minua yhä enemmän. Pantoppi. Minä tykkään sinusta. On minulla rahoja. Mennään hotelliin. Ja mennään elämän risaiseksi. Nuo viinat niin. Säästäisi, niin pääsisi. Selvänä jämerä Vilho Hunter oli muuttunut kovaääniseksi, makean kohteliaaksi ja vihjailevaksi. Hän kehui iltaisin sivistystään ja kuntoa. Kertoili laveasti pröystäilen sotakokemuksistaan jonkun Ahosen Eetun kanssa, joka meni miinaan Sirkka-Kemijoen varressa. Kyynelehti välillä ja teki heti perään hämäriä ehdotuksia. Elsemaista ei mainittu paikan nimi tuntunut enää yhtään söpöltä. Vilho! Jaha. Jaha. Viimein Hunterin vihjeet muuttuivat selväpiirteisen törkeiksi. Saanko minä kysyä, miten noin muodokas naisihminen saa siellä kaupungissa iltapuutteet kulumaan? Minä kuuntelen oopperaa ja musiikkia yleensä. Verdiä kuuntelen paljon. Verdiä. Verdi.
joku taiteilija, niin taide-elämä se on. Aina ollut minun sydämeni asia. Tästä minun laulun. Kamias jalkaudun. Korvalan kamiassa. Ja sitten eräänä iltana, jota Elsemai ei unohda varmaan koskaan. Tulee kylmä yö. Naisen lämpö. Tekisi hyvää veteraan. Ihmisen pitää osata antaa lämpöä. Eiköhän Elsemaa lämmitetä sauna. Ja tehdä hirven suolin verryynin makkarat. Ja eletään 3 päivää keikeisillä saunalauteilla. Niin se on. Vilho Hunter, tuntuu kuin suomut olisivat pudonneet silmistäni. Näin ei voi jatkua. Punnitsenpa sinun ehdotuksiasi, miltä suunnalta hyvänsä. Lopputulos on aina kielteinen. Intiimisuuden välillämme olisi onneton ratkaisu. Miten niin olisi? Elämä kylmässä erämaan parakissa kävisi ajanolon kärsimyksen tieksi meille molemmille. Kersoja, eli sanikoita, ilmaantuisi ajanoloon joka ohrille uusia. Jos nyt riista vähenisi metsissä, olisi puute edessä. Ehkäpä äityisit juomaan huonoon metsästysonneisi tuskastuneena. Silloin minä joutuisin suonikohjuisilla jaloillani kävelemään kirkolle asti kunnan toimistoon avustusta pyytämään. Kun virkailijat kuulisivat minun skandinaavissointuisen nimeni, ympäröisi minut oiti suomalaisseutujen mykkäkyräily. Kun pappi kävelisi vastaan tiellä, paistaisi sen silmistä äänetön, surkutteleva syytös leipäsutta kohtaan. Tuo on kyllä melko synkkä näkökulma. Sitä pitää olla ihmisellä elämän uskoa. Vilho Hunter, minä katson nyt työsuhteen päättyneeksi. Älä tee liian äkkinäisiä johtopäätöksiä, Pontoppi. Sovitellaan. Tämä on selvä ratkaisu ja paras meille molemmille. Ihmissuhteita ei pidä jättää roikkumaan ahdistavina painolasteina. Hyvä on. Lopputili ja vuosilomakorvaukset. Olisi sihteeri kuitenkin murjaistava tilikirjaa. Ne minä olen jo laskenut. Just! Etkö sinä voisi jäädä? Minun tähteni, Elsemaa. Suomen reidun soturin tähti. Voi ei, Vilo. Näin on paras. Halveksitko sinä minua? Kuinka niin? Tulen aina muistamaan sinut. En ole sinun arvoisesi. Voi ei, Vilho. Älä tee tätä itsellesi niin vaikeaksi. Oto. Elämäni kaunein kukka. Unohda minut, Vilho. Kivääri, Perko. Missä kivääri? Istu perseellesi, äläkä mihinkään mene. Me! Toja! Hyvä! Mihinkä se kevää? Mikä helvetti? 3 tunnin kuluttua hän jo istui linja-autossa ja seuraavana päivänä oli kotona Vaasassa. 3 kuukauden kuluttua hän meni naimisiin erään televisiomekanikon kanssa. Siinä hän teki oikein.
sillä televisio on tulevaisuuden ala. Perché sul cielo